Hei yrittäjä! Tiesitkö, että Enontekiön Liikekiinteistöt Oy vuokraa liiketiloja? Tässä tutussa rakennuksessa on 3 liiketilaa vapaana. Kiinteistön huolto pelaa. Tässä asennetaan markkiseja ikkunoihin. Liiketilat soveltuvat monenlaiseen käyttöön. Tässä voisi esimerkiksi olla toimisto, studio tai vaikka showroom. Jos sinun yrityksesi voisi tarvita näitä tiloja, ota rohkeasti yhteyttä. Niin kuin näimme, kiinteistön hoito sujuu OP:n talolla. Toisaalla korjaamisen sijaan puretaan, ainakin vielä. Tähän rakentuu eläinlääkärille tilat ja kokoustila. Jos kiinnostuit liiketilan vuokraamisesta, tarkemmat ohjeet löydät kuvauksesta. Kiitos kun katsoit videon.